tulla uudemmin pariin. Katsotaas noin. Siitä vähän aikaa mä julkaisin rakennusvideon tästä. Tää on tälläin. Se satasossa tämä. Tässä pitäisi alkaa laajentamaan. Tai sitten mä laajennan seiniä sen verran, että tämä meri näkyy tämän ainakin johonkin tähän asti. Siitä tulee iso urakka. Sittenhän me voitais tätä vähän laittaa parempaa kuntoa. Tarvitseeko muuten dynamiittia, mitään muuta kuin hiekkaa ja
Vähän hitaalla kuluna peliäänet.
yeğeni.
Pelaatko sä vuonna 2018 Minecraftia? Joo, ja tosiaan, mä rupean varmaan lopettelemaan tätä striimiä. Et kiitos kaikille, kun katsoitte. Oli tosi kiva, kun seurasitte. Saatiin ainakin 50 tilaajaa lisää. Tää oli mahtava striimi. Muistakaa jakaa mun kanavaa, jotta mä saan paljon rahaa. No, toivottavasti nämä tsehtit ja saadaan. Jotain saatiin kultakypärä. Ja sitten sen jälkeen lähdetään tänne. Ylipäätään! Itse asiassa mulla taitaa olla parempaa kamaa. Sillä, koska sillä ei tainnut olla ensin tullut miekkaa. Nyt!
päästään millakein chattiin, kun pelaa Minecraftiin. Ei kukaan musta tykkää, ei ketuta se yhtään. Mä spämmin raakei chattiin, kun pelaa Minecraftiin. Ei kukaan musta tykkää, ei ketuta se yhtään. Mä spämmin raakei chattiin, kun pelaa Minecraftiin. Ei kukaan musta tykkää, ei ketuta se yhtään. Mä spämmin raakei chattiin, kun pelaa Minecraftiin. Ei kukaan musta tykkää, ei ketuta se yhtään. Oota, kuolema! Mitä? Sos? Toi oli niinku get wrecked. Mä spämmin raakei chattiin, kun pelaa Minecraftiin. Ei kukaan musta tykkää, ei ketuta se yhtään. Mä spämmin raakei chattiin, kun pelaa Minecraftiin. Ei kukaan musta tykkää, ei ketuta se yhtään. Mä spämmin raakei... Olemaan pikkuun hiljaa valmis. Kiitos, että katsoit videon. Tilaa kanava. Nappi löytyy jostain tästä kohtaa suurin piirtein. Laita kello päälle ja ilmoitukset myös niin, että missä yhtään mitään. Se oli Willy Boy Vlog tältä erää. Mä editoin tää joku päivä. En tiedä milloin, mutta mahdollisimman pian. Se on moi.